siinä umpi bassisti veti älytöntä ilmakitara paskaa. Ihan vitun tyhmältä tuntui ja näytti varmaan ihan yhtä tyhmältä. Ne nyt pois, ei tullut. Hirveen kuulunut laulu. No joo, mutta nyt pieni pohjustus tähän Ski or Die -peliin. Mutta siis joo, mun on pitänyt tehdä vaikka mitä tällä viikolla, tässä loppuviikosta, mutta kun ääni ei riitä. Maksimi on 1,5 tuntia puhetta ja sen jälkeen alkaa täysin hallitsematon kuiva yskä. Valitettavasti on yrittänyt tehdä vaikka mitä. Forestia pelasin pitkästä aikaa, yritin sitä videoa tehdä, mutta ei vaan ääni riittänyt. Ja sekin on semmoinen peli, että ei siinä oikein puolessa tunnissa tapahdu yhtään mitään. Se on. Rakennetaan ynnä muuta, kerätään matskua, niin siihen menee aikaa. No, se on ensi viikon juttu ja sitten se. Todennäköisesti että viikonlopun jälkeen ääni alkaa olla jo aika hyvä. Toivottavasti. Jäi se. Amazon Queenkin vähän kesken, kun ei siinäkin joutuu puhumaan. Sitä nyt voisi 1,5 tuntia pelätäkin eteenpäin. Ilmat joutuu hirveästi editoimaan. Jotakin nyt piti keksiä, josta tuli vastaan tää Ski or Die, jota mä pelasin hyvin pienen. Tää on tehty 90-luvun alussa vai vuonna 90, en ole ihan varma. Mut silloin nappulana tuli tää pelattua jonkun verran. Ja senkään tuo kitarasolo oli yhtään niin eeppinen kuin mä muistin. Ei yhtään niin eeppinen. Kirjoitas tänne otteli. Mä veikkaan, että mun näppis hajoo tähän peliin. Mä pääsen pois tästä. Noniin. Nyt kun päästään sitten Rodneyn kanssa. Tai ei Rodneyn kanssa, Rodney on vaan töissä täällä. Lähdetään kisailemaan saman tien. Mulla ei mitään muistikuvaa edestä näppäimistäkään. Pieni muistikuva, että nuolilla. Okei, tää vaan pyörii näistä nuolista. Okei, se liikkuu enteristä. Mitäs lähdetään testaa? Sisäkumi. Hommia, tämän muistan. Ehdoton huippu. Ei muuta kuin lähdetään jyliseen. Tätä liikkuu. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? On kyllä eeppistä kitarointia. Mene se hiiren loukkuun. Jumalauta. Kuka tuo jää nopeampi reitti? Ei saatana. Tuo on ihan hauska, että... Tää hauska, mutta jos sä ite pysähdyt, niin kaverikin pysähtyy. Ei saatana, se tulee hirveetä kyytiä siellä. Nyt äkkiä ohi. Ei tässä voi hävitä. Ei... Onneksi kaveri on ihan... Vastustaja on ihan paska. Ei saatana, se yrittää kiilata mua tonne, mutta... Karmallaki! Ja täällä tapahtuu taas. Nyt estetään kaveria pujotellaan tässä eessä. Ei saatana, hirveätä kyytiä tulee, että mennään eteen. Blokataan tie. Ei tätä kaverille mitään saumaa tulla ohi. Ja... Kaveri kävi puukottaa tässä lopussa vielä. Voitto tuli! Pisteestä en ymmärrä mitään. On se käytännön otettu, että pelataan kaikki, mutta testataan tehdä aluksi. Mikäs toinen oli semmonen? Jos tää on se, minkä mä luulen tän olevan, tää oli aivan älyttömän siisti, kyllä. Tästä ei kyllä tuu yhtään mitään, mä pahoin pelkään, että... Mistähän tää hyppää, josko enteri tässäkin. Alaspäin kun laittaa meidän ainakin kovempaa. Tosi en käytä hirveen kovaa vauhtia mennä. Hyppää pelle! Eihän se hypänny.
Mä voin sanoa, että musiikki alkaa jossain vaiheessa ärsyttää, todennäköisesti siinä vaiheessa, kun ei pärjää. Voi jumalauta. Ei nyt, ei. Älytöntä. Ei, liian. Sitten vaan täysi alas. Nyt saadaan tästä jostain hyppyaikaa. Mutta ei liian kovaa. Hyppää! Ja... Nyt tää musiikki alkaa ärsyttää. Suoraan sanottu, että... Todella raskaan kuulosta musiikkia. Nyt käänny! Perkele, kun oli lähellä. Ei taivu. Yeah! Älytä hyppy. Ollaanko me vähän niinku jumissa? Noniin. Vittu. Yeah! Siitä ei tullu enää hyppyä. Jää kyllä pisteet aika vähiin. Sitten taas vähän vauhtia. Joo, nyt. En syy sanoa, tähän sujuu, kun ammattilaiset on, mutta ei suju. Nyt vaan täysiä tosta. Nyt älytön temppu, kyllä. Tuo lähtee mopo käsistä kyllä. Se ei ollut varmaan hirveän hyvä suoritus. Tää musiikki on niin ihan persestä. Ei saatana, kun sattuu korvi. Kyllä varmaan on volatkin tässä koneessa aika hiljaisella, mutta vittu tuo tuntuu kovalla tuo musiikki. No mitäs sitten? Ei, käänny tuonne ylös. Mä tarvin kyllä oikeesti uuden näppiksen. Mä tarvin myös uuden hiire. Tää joskus ostaa kuin rahaa. Pervon näköinen tuo telosteen, mikä tuo ikinä onkaan. No niin, halfpipea, ei mitään tietoa. Joo, se näkee enteristä älytetä temppua näköjään. Joo. Tosta hyppii, joo. On se, melko ne. Ilmeisesti noin hei kannata osua. Joo, kyllä on. Voiko tässä tehdä mitään muuta? Yeah, baby! Mikä tuo oli? Tänään musiikin alkaa vituutta. Oli hetkääkään ihan hauska, mutta sitten... Joo, miksi mistä tehdään jotain muuta? Tuossa kaadutaan ainakin. Mitä tekee muita temppuja? Kato, pingviini oli. Joo. Mä en yhtään tiedä, miten mä tein tuon. Ei. Enää. No, pitääkö noita ottaa noita pingviiniä sittenkin? Joo, siitä hypäillään noin. Jumalauta, nyt lähtee. No, miten helvetissä... Tää meni ihan päin peilössä, että varmaan ainakin tää meikäläisen... Tää meidän hahmo sanoo sen näköinen, että pettynyt on. No mitäpä sitä pystyy odottamaan. Mitäs minulla on vielä kokeilematta? Acro Aerials. Tää on varmaan joku hyppyhomma. Jumalauta, tää lähtee. Tätä... Oi, siinä on! Pisteet ainakin paskat. Ja mikä tää oli tää yksi, että täällä on laijassa. Kattokaa mikä näköinen jätkä tää. Siis täällä oikeassa yläkulmassa. No sen näkee, että tietysti täällä naapurin Marttaa. Suihkussa tai jotakin. Ei. Vittu. Anteeksi, sinä kiroilut taas. Tää antaa vielä ihan paskoja pisteitäkin. Säätänän pervers. Miten tää tekee mitään muuta? Ympäri ja nää... No voi...
Tää on ihan paska peli. Mie paska, mä kyllä kokeilen uudestaan. Äänikärkää vittu. Miten tää toimii tää peli ensinnäkään? Nyt tästä kun lähetään näin. Joo, hieno temppu, mutta eikö tää mitään muuta? Mikä tuo oli hieno? Nyt tulee pisteitä. Enemmän kuin äsken. Hyvä. Tää perversi on meitä vastaan. Miten tää tekee tää voltteja? Kyllä tässä jotain voltteja tää pystyy tekemään. Joo jäi. Älytä hieno. Uskomatonta taivutus oli kyllä. Aivan älytä matriksia katsottu. Mutta nyt lähtee vielä. Näin se menee! Ja ympäri mennään! Miten tuo mukaan ei laskeutunut? Voi vittu. Vielä kerran. Mä oon yhennyt sen voltin onnistua. Onnistua. Pakko onnistua. Noni. Mitä se tehtiin? Ei noin ainakaan. Miten se teki sen voltin? Noi. Ja Kohta lentää jotain. Tän vittu voi olla näin vaikea. Menee nyt ympäri. Ei se menee ympäri. Tekee... Vittu. Näin ikinä pelattu. Ei niin enää ikinä. Tää lumipallohomma mä muistan. Tässä hajoo kyllä koko näppis. Mua lauta. Jonnet siellä saatana. Joo. Tää hulla vaan. Kumimiehetkin saa kyytiä isoja laita jetit mitä vielä. Tää onkaan saatana. Miten tuo nyt on sun on jäljessä? Tuus. Ei. Kato tää. Oi jumalauta. Miks tää pitää paisko näin täysin tää näppis? Tää niinku, tää niinku yhtään niinku hellemmin kun pelaa. Jumalauta. Kaikki vaan hellillä. Tää oli pettymys. Mä otin vähän kiihkeämpää settiä. Toisella kerran. Tuli aikaraja. Viimeisessä harjoittelumoodissa, niin siinä ei ollut aikarajaa. Siinä se päättyi sitten vasta kun lunta oli päällä niin paljon, että ei näkynyt koko miestä. Tässä mä muistan sun pisteen äsken. Nyt tulee paremmat pisteet. Mä tunnen sen. Tunnen sen selvästi. Mä en päästä ketään ohi. Mä päästä hiihtäjän. Mutta näitä saatana jonneja, te saatte kaikki. Kuolkaa. Vittu, kohta pallo jäis näyvi. Kohdetta jotain dynamiittia, se rytin. Tusina tullaan kuin Rambo. Pitäis keskittyä näihin jonneihin, eikä tosiaan näihin muihin hahmoihin. Mikä vitun räjäys kuuntelee? Kuule! Vihreät silmät ja vittu tää paskaa. 2040. Meni tuo paremmin kuin äsken. Joo. Sanotaanko, että aika ei ole kullannut muistoja. Aika on pistänyt kaikki muistot paskaksi. Tai siis tää uusi kokeilu.
tuhos kaikki lapsille muissa. Kaikkea paskaa sitä on tullut pienenä tehtyä. Vieläkin sylättää. No ei siinä mitään. Yritän saa äänen kuuluu ja pistää sitten uutta video Forestia sun muuta tulossa. Feel the Snowtakin todennäköisesti jatkan. On vähän unohtunut. Näillä mennään. Forestia tulee ainakin alkuviikosta sitten, kun ääni kestää puhua sen yli puoli tuntia. Ei siinä mitään, Botteli kiittää ja... Älkää koskeko tähän peliin, älkää ikinä. Älkää pelattu tätä peliä, minä pyydän. Kiitos. Moi moi. Tässä on joku pohja.